Moikka ja oikein hienoa lokakuun 2025 toista sunnuntaita kaikille teille ja tervetuloa takaisin mun kanavalle Tuomaisesi 18. Mä oon edelleenkin Tuomaisesi 18 ja joo, tervetuloa taas uuden videon pariin. Lego Harry Potter vuodet 5-7 uusi vapaapelausvideo. Tää on toinen tallennus, missä mulla ei ole vielä läheskään yhtä montaa hahmoa avattuna kuin siinä, mitä mä yleensä käytän. Yleensä käytän toista tallennusta, mutta joka tapauksessa pätkiä kahdesta tasosta ja todennäköisesti lopetuspuhekin tulee vielä tästä pelistä, niin mun ei tarvii vaihtaa tällä kertaa, mutta joo. Ihan pian pätkät ekasta tasosta alkaa tulla yksi pätkä kerrallaan tietysti, mutta ekalla tasolla hahmoina Hermione sinisessä talviasussa tai Hermione Scarf ja Tonks toisena. Jos hyvin käy. Tonks näkyi teaserissa, joka tuli eilen TikTokiin, mutta mä en oo satavarma saanko mä Tonksia tällä kertaa. Jos mä saan Tonksin, niin Hermione ja Tonks, tai no okei, Hermione sinisessä talviasussa joka tapauksessa, mutta jos mä saan Tonksin mukaan, niin myös Tonks. No, joka tapauksessa eka taso ihan pian. Vähäksi aikaa taas. Moi! Yes, okei, tervetuloa takaisin Lego Harry Potter vuodet 5-7 vapaapelaus videosarjan uusimman osan pariin. Mä en ole satavarma kuinka monessa osa tämä tulee olemaan, mutta mahdollista, että 9 tai varmaan laitan ainakin numeron 9 tämän videon otsikkoon, niin joo. En saanut Tonksia, mutta Hermione sinisessä talviasussa tai Hermione Scarf ja koukkujalka tietysti mukana, mutta sitten mulla on toisena tässä nyt Hestia Jones. Tonks tulee melko varmasti sille toiselle tasolle, mikä se sitten tuleekin olemaan, että pääsette kyllä näkemään Tonksin tässä videossa vielä, mutta joo. Ja mä laitan Hermionelle nyt vaikka Diffindon ja Hestialle vaikka Redacton. Ja noin. Ja tosiaan ensimmäiseksi tasoksi valitsin Feeniksen killan tai vuoden 5-7 toisen tason 6, eli tää on Dumbledore's Army, siis tai Albuksen kaarti, jos sen kääntäisi. No mutta Lunalle pitää antaa toi kannu, jotta Luna voi lähettää ton
päivän varjon tai mikäli aurinkovarjo olikaan ylöspäin ja räjäyttää tuon. Ja sitten otetaan lapio täältä ja annetaan Nevillelle. Ash, okei, en mä jaksa kaikkea tätä näyttää. Mä pieneksi hetkeksi keskeytän, mä palaan mahdollisimman pian takaisin ja sit näkyy vähän lisää vielä Dumbledore's Army-tasoa ennen kuin mä taas keskeytän ja vaihan toisen tason. Voi olla, että voi olla, että pääsette näkemään, kun annoin show Shangille kukkia. Voi olla, että näette jonkun muun tuolla sianpään sisäpuolella, kunhan pääsen sinne, mutta kuitenkin palaan mahdollisimman pian takaisin. Vähäksi aikaa taas, moi. Yes, okei. No, annetaan showlle kukat vielä noin ja nyt mä keskeytän taas pieneksi hetkeksi ja sisältä sianpään sisäpuolella saatte vähän aikaa vielä nähdä pelausta todennäköisesti, mutta joo, vähäksi aikaa taas, moi. Yes, okei. Ja tosiaan vielä hetken aikaa Phoenixin killan tai vuoden 5/7 toinen taso 6 eli Dumbledore's Army ja sianpää pubissa sisällä tällä hetkellä jäljellä on vielä Seamus, Ginny ja Parvati tai Padma, mutta mä näytän nyt varmaan yhden lisää enää. Hetkinen, mikä tää järjestys nyt olikaan? Hattu. Okei, ei ollut hattupullo. Hattu, tähdet, kuu, pullo. Tai kuun sirppi oikeastaan, mutta joo. Ja odotum suojelius. Noin. Tää on vaan niin hauska, niin mä haluan sisällyttää tän. Ja Pimeän Lordin nukke Ginille. Noin. Ja mä teen tän tynnyri homman vielä noin ja noin. Ja saanko mä noin tynnyrit vielä tuhottua? Voiko niihin tähdätä? Eiku... Niin, Redactollahan ne helposti. Noin. Ja näin ikään. Palaan ihan piakkoin toisen tason parissa ja sillä tasolla mulla tulee olemaan Tonks ainakin toisena hahmona. En ole varma vielä ketä muita, mutta Tonks ainakin. Joka tapauksessa vähäksi aikaa taas. Moi. Yes, okei. Tervetuloa vielä hetkeksi uudestaan Lego Harry Potter vuodet 5-7 pelin pariin ja vapaapelaus videosarjan osa 9 mahdollisesti edelleen meneillään ja mahdollisesti siinä mielessä, että
mä en oo todellakaan laskenut, että kuinka monta vapaapelausvideota pelkästään tästä pelistä mä olen jo tänä vuonna ehtinyt tehdä, kuvata, julkaista näin, niin sen takia mahdollisesti osa 9, mutta 9 aion laittaa tämän videon otsikkoon kyllä, että joo, mutta Harry ja Tonks Taikaministeriössä salaperäisyyksien osastolla ja 5. vuoden tai Phoenixin killan 6. ja samalla viimeinen taso tosiaan, eli Veiled Threat. Ja joo, ei tässä oikeastaan muuta kuin taas kolikkojen kääntämistä ja ympäristön tuhoamista. Mutta ei tosiaan kauaa, koska vielä yksi tason pätkä on luvassa lopetuspuheelle. Ja se ei tule olemaan tämä sama taso. Mutta joo, palaan hetken kuluttua seuraavan pätkän parissa. Moikka vähän. Yes, okei. Eli Veiled Threat, Phoenixin killan tai vuoden 5-7 6. ja samalla viimeinen taso Lego Harry Potter vuoden 5-7 pelissä edelleen. Hetken aikaa vielä. Ja tosiaan hahmoina Harry harmaassa hupparissa ja farkuissa tai muissa sinisissä housuissa. Ja toinen versio tai asuu Tonksista tai Tonksille Tonks pinkki takki tai vaaleanpunainen takki. Mun mielestä tää on kyllä viininpunainen, mutta tai marjanpunainen, mutta mutta kuitenkin. No, joka tapauksessa tää taso alkaa tämän videon osalta olla varmaan ohi, koska mulla ei ole kauhean paljon enempää aikaa näyttää ja tää taso on myös, musta tuntuu, että ainakin 2 videossa on ollut jo niin kuin viime aikoina kuvatuista, niin joo. Tonks saattaa tulla lopetuspuheen tason pätkälle vielä, mutta se lopetuspuheen tason pätkä tulee ihan just. Eli joo, vähäksi aikaa taas, moi. Yes, okei. Lopetuspuheen ajaksi puoliversen Princein tai vuoden 6-7 eka taso Out of Retirement, Luna Lavikivahtaa ja Luna koulupuvussa ja Hermione ruskeassa takissa. En ole vielä avannut tuota versiota. Joka tapauksessa toivottavasti tuutte tykkäämään tästä videosta, kun pääsette katsomaan. Apua, en mä tiedä mitä muuta sanoa. Mä kirjoitan jotain sitten kuvaukseen. Ihanaa sunnuntai jatkoa. Peace out.